Mitä Pura Nordica valmistaa? No, valmistan luonnonkosmetiikkaa, eli ilman eteerisiä öljyjä. Eli itse en niitä pysty käyttämään, niin olen valinnut semmoisen linjan. Ja mulla on täällä esimerkiksi kasvovesiä. Näissä on tohmajärveläistä mahlaa. Sitten löytyy erityisesti kuivalle ja atooppiselle iholle voidetta, ruusujuurivoidetta, ja sitten löytyy myöskin tuommoista vuorenkilpivoidetta, joka on sitten erityisesti kuperoosa ja tuohon ruusufinni-asiakkaille hyvä. Ja sitten löytyy vielä tuommoista öljyputsaria, savinaamioa, missä on kuusenkerkkää ja metsämikrobiuutetta, ja sitten on vielä noita kasvoöljyjä. Eli tämmöisiä tuotteita. Mistä sä oot innostunut näistä luonnonkosmetiikkatuotteista tai niiden valmistuksesta? No, mulla on itsellä seborrea, eli hyvin hilseilevä päänahka ja kasvot. Ja mä vuosikymmeniä niin taistelin sen kanssa ja etin aina, ostin uutta purkkia, että no josko tää auttaisi, ja ei sit kumminkaan auttanut. Ja sitten me muutettiin maalle ja mä opiskelin sitten luonnontuotejalostajaksi ja mä kehitin sitten tämän ruusujuurivoiteen. Ja kokeilin tätä ja mä sain viikossa omat kasvot kuntoon. Ja sitten mä olin, että ei vitsi, että mun on pakko rupea myymään näitä muillekin, koska Suomessa on tosi paljon atoopikkoja ja kuivaihoisia. Et meidän lämmityskausi, niin silloin monella kiristää iho. Ja tää on erityisen hyvä tää ruusujuuri myöskin ikääntyvälle iholle. Eli normaali ihonenkin voi yövoiteena hyvin käyttää tätä. Mistä näitä sun tuotteita saa? Mun tuotteita voi tilata verkkokaupasta. Sitten täällä Pohjois-Karjalasta on muutamia jälleenmyyjiä, mutta ihan mielellään ottaa lisää jälleenmyyjiä. Erityisesti pääkaupunkiseudulla olisi tarvetta jälleen.